Hyvää iltaa kaikki muskelifooruminaiset. Tässä olen justiin kevyttä perjantai-iltaa viettäessä. Ja olette videopyyntöä laittanut niin. Ihan siis täällä ei mielenkiinnosta, vaan ajattelin, että mä pistän videoa teille tulemaan, että mikäs tässä olisi. Aurinko paistaa ja olo on ihan helvetin hyvä. Mieletkin tuli tuhottua tänään. Ja terveisiä kaikille sonneille. Tässä iltaröökit, sen jälkeen iltaprodet ja sitten muussa tapauksessa vietetään iltaa ihan krumistia. Täytyy vielä kaupassa käydä. Ja ei kai tässä sit silleen mitään. Ensi viikon perjantaina Pekan ja Kämppiksen kanssa lähdetään kisahallille treeneihin. Ja ensi viikosta sen verran, että mulla vaihtuu treeniohjelma ja jako. Toisin sanoen Arnoldin kultainen kuusikko. Se voisi olla ihan mielenkiintoinen kokemus. Tai ei kokemus, vaan ohjelma kokeilla. Että jos sitä nyt saisi 10-15 kiloa massaa, niin tässä on tullut kuitenkin 5 kiloa, mutta se on sama kuin se 5 kiloa ei ole paljon paskaakaan mulle. Mutta onhan sekin parempi kuin mitään, jos ajatellaan sillä kannalta. Laittakaa ihmeessä porukat lisää videopyyntöjä, niin kyllä laitan ja niitä tulee sitten jatkossa. Ei siinä mitään, että on lämmin ilma ja mukava viettää kesälomaa tällä. Että tsemppiä niille kaikille, jotka vielä on töissä. Ja silleen. Mutta nyt mennään keittiöön, otetaan iltaprodet ja sitten näytän samalla mun kämpän. Näette samalla sitten minkälaisessa luolassa mä olen. Mennään. Tuossa on huone. Tämmönen läävä tai luola. Siinä on levypainot. Anteeksi, kiekot. Tossa on levypainot. Noin. Käsipainot ja vaaka. Ja siinä on levovetotanko. Ja niin kuin kuvista näkyy sohva. Tai sänky, missä mä makoilen. Ja tietokone. Oh yeah. Ja telkkari. Oh yeah. Sitten vähän kirjallisuutta voidaankin vilkaista, mitä kirjoja mulla on. Siinä on Megaduty, Keskivartalokuntoon Virtamon kirjoja, Arnoldin ja vähän lisäravinnetäydennystäkin. Että tämmönen kämppä meikäläisellä. Mennään keittiöön. Tämmönen kitcheni. Okei, nyt odotatte ihan pienen hetken, kun mä kaivan mun prodet tuolta. Mikäs vittu mä nyt laitan tän? Ihan hetki pieni. Tossa on tämmöstä. Sitten on tämmöstä.
Sano hei muskelilaisille. No niin, terve kaikki muskelisonnit. Siinä on Super Mario pöydässä. Super Mario, joo. Joo, Super Mariokin pääsi kattoon, kun otetaan iltaprodetkin naamassa. Joo. Hymy on herkässä. Niin. Varsinkin näin kesäaika. Joo, sellaista se on kun hormonit hyrrää ja panettaa ja naiset juoksee kiimosina. Joo. Joo, mä itse laitoin tossa vähän syötävää itselleni. Oon osa jo syönytkin. Tässä on lihapullia tomaattisoosissa ja sitten on makaronia, tummaa makaronia. No niin, siinähän näyttää olevan ruokailevan. Siinä on jo hyvät ja siellä on nyt massakaudessa. Ja runnarille terveisiä, kun katsoo tätä videota. Niin. Joo, runnarille. Ja Iron Barrenille myöskin. Joo, pojat laittoi siitä vähän tuolla chatissä pyyntöä. Joo, ja puuhelmipojulle. Puuhelmipoju treeneihin. taisi olla tai runnarihan laittoi ensimmäisenä, että tässä noin 3 minuutin pätkä, mutta tästä nyt tulee vähän pidempi pätkä. Joo. Nyt mitään haittaa, kun semmoista, kun ei sitä videoa viitsi sanoa, että on helvettiin niitä videopyyntöjä saatana, kun ei mulla muuten sitä YouTube-tiliä siellä huvikseni joku. Niin. Muutenhan mä olisin kyllä, mulla on se vanha tili sen mun että mä en saa sitä salasanaa siihen toiseen. Mulla on sitä sähköpostia käytössä, kun mä olisin muuten saanut siihen sen salasanaa. Joo. Ei voi mitään, mutta... No nyt on uusi tili sitten ja uudet kujet. On, mutta videot on kuitenkin netissä, siitä nyt ei voi sanoa. Ne ei sieltä mihinkään katuu. No ei ne pysyy siellä ja... Jos ei sitten muusikot ala vaatia tekijänoikeuksia. Paskat, ne mitään tekijänoikeuksia vaadi. Siellä on musiikkia jossain videossa, mutta... Joo, mutta ei ne nyt... ei varmaan ole kauan. Onhan Pekallakin musiikkia videoilla, eihän ne nyt niistäkään rupea. Ja Pekalle myöskin. Iso peukku lähtee täältä. Pekka on tehnyt kovan työn kroppansa eteen. Iltaprodet tahtoo vetää naamaansa hän. Yes. Niin. Palaillaan. Moi. Moro.